pitää pikkuhiljaa aloittaa. Eli olette tervetulleet tänne salin puolelle. Ja viime tilaisuudessa meillä oli tosi väkevä tämä sana. Mä koin ihan itse sen, että Jumala pääsee vapauttamaan meitä. Vapauttamaan meitä myös siitä lainkirouksesta, sellaisesta vääränlaisesta tuomiohengestä ja arvosteluhengestä. Vapauttamaan meitä siihen asteeseen ja tilanteeseen, että me oikeasti päästään olemaan täysin vapaita hänessä. Ja sitä Jumala tahtoo tehdä sinulle. Okei. Ja on hienoa, varsinkin niille, jotka vasta nyt tulitte. Hienoa, että sinä olet täällä. Ja varmasti Jumala haluaa koskettaa sinua ja uudistaa sinua. Mä ihan muutaman ajatuksen sanon. Ihan vähän niin kuin todistuksen merkeissä. Mä eilen mietin sitä, että mitä Jumala tahtoisi puhua. Ja mitä Jumala tahtoisi sillä tavalla, että myöskin minä ehkä vähän jakaisin. Ja mulle alkoi tämä Raamatun kohta. Ja mä oon oikeastaan pitkään tätä miettinyt. Ensimmäinen korintolaiskirja 11. luku ja jae 2. Sillä minä kiivailen teidän puolestanne Jumalan kiivaudella. Minähän olen kihlannut teidät miehelle yhdelle ainoalle, asettaakseni Kristuksen eteen puhtaan neitsyen. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turveltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teillä on Kristusta kohtaan. Se, mitä Paavali sanoi, oli tosi merkityksellistä. Ja hyvin merkityksellistä oli se, että Paavali kuvaa meidän suhdetta Jeesuksen kanssa avioliittoon. Avioliitto, kyllä. Nykyaikana ei ole trendikästä enää olla avioliitossa. On paljon sellaisia henkilöitä, jotka elää ja asuu avoliitossa, ihan niin kuin kristittyjäkin. Ja monet heistä tulee ja pyytää sillä tavalla myöskin minulta, että voisitko siunata tätä meidän niin kuin yhteiseloa. Ja kun mä kysyn heiltä, että no, milloinkas te olette aikamassa menemään naimisiin, niin he vastaavat, että ei heillä semmoista aihetta ole. Ja mä ajattelen, että voi Jumala armahda sillä tavalla, että he löytäisivät toisensa ja olisi valmiita sitoutumaan toiseen, koska vaikka mä niin kuin ihmisenä, mä kyllä niin kuin haluaisin, kyllä, mä olen niin kiltti ihminen, että mä kyllä haluaisin siunata, mutta mä en voi siunata, koska Jumalan sanan mukaan Jumala siunaa vain avioliitossa olevat ihmiset. Ja se, mitä Jumala tahtoo, että me tehdään, on se, että me sitoudutaan toisiimme sillä tavalla, että me ollaan valmiita elämään sen toisen kanssa myötä- ja vastoinkäymisessä. Ja sillä tavalla, että me ollaan valmiita menemään eteenpäin ja yhdessä rakentamaan tätä maailmaa. Jumala tahtoo, että me mennään loppuun asti. Ja se, mitä mä oon rukoillut monta kertaa tänne sukupolven puolesta ja monien näiden parejen puolesta, vaikka mä en heitä sillä siinä mielessä voi siunata, niin mä rukoilen, että voi Jumala rakas, salli sillä tavalla, että he menee avioon. Mä muistan kerran yksi henkilö soitti mulle ja sanoi, että voitko siunata meitä, että ja mä sanoin, että siunata mä en voi, mutta kyllä mä rukoilen kovasti. Ja mä toin sen asian Jumalalle ja mä sanoin Jumalalle, että Jumala siunaa sillä tavalla, että he löytäisi toisensa ja menisi avioon. Ja parin päivän päästä
tämä kaveri soitti mulle ja sanoi, että joo, he on mennyt naimisiin. Alleluja. Nopea vastaus. Hirvittävän nopea vastaus, nopeassa aikataulussa. Ja se, miksi mä puhun tästä, on se, että Jumala on, ei niin kuin perusta meidän kanssa mitään avosuhdetta, vaan Jumala perustaa meidän kanssa liiton, joka on ikuinen liitto. Ja hän on sitoutunut siihen. Hän on sitoutunut siihen ja hän tahtoo, että me olemme sitoutuneita häneen. Ja se on se, mitä Jumala tahtoo meidän kanssa tehdä. Se on se, mitä Jumala tahtoo vaikuttaa meidän sydämessä. Halua sitoutua häneen. Halua niin kuin tehdä hänen tahtonsa. Ja tiedätkö, se on aivan valtava asia, koska on eri asia olla Jumalan palvelija. Ja on eri asia olla Jumalan ystävä. On eri asia olla Jumalan palvelija. Ja on eri asia olla hänen morsiannensa. On eri asia, koska palvelija voi aina olla. Mutta palvelija ei koskaan tiedä, mikä on Jumalan tahto. Ei hän koskaan tiedä, mitä Jeesus seuraavaksi tekee. Mutta ystävä on sidottu. Ystävä kuulee Jeesuksen äänen. Ystävä kuulee hänen puheensa. Ystävä tuntee hänen läsnäolonsa. Ystävä viettää aikaa hänen kirkkaudessaan. On eri asia olla morsian kuin ystävä, kuin vain palvelija. Ja on eri asia olla morsian kuin palvelija, koska morsian tuntee hänen rakkautensa. Ja morsian tuntee intohimoa Jeesusta kohtaan. Ja tiedätkö mitä? Jumala ei koskaan perusta meidän kanssa avoliittoa. Hän ei koskaan, eikä hän myöskään koskaan ota meistä avioeroa. Koska se liitto, jonka Jumala perustaa meidän kanssa, niin se on pitävä, se on pysyvä liitto. Tästä ikuisuuteen asti, koska se on sinetöity hänen verensä sinetillä. Se on sinetöity hänen verensä sinetillä ja se on pitävä ja pysyvä liitto. Koska mitkään asiat ei voi hajottaa sitä liittoa. Mitkään asiat ei voi hajottaa sitä liittoa. Mä muistan, siitä on pari vuotta aikaa, mä olin ylistämässä yhdessä tilanteessa ja mun käteeni ilmestyi sormus, kultainen sormus, todella iso, todella niin kuin painavalta se tuntui myöskin ja se oli ihan ilmestyksessä. Ja siinä oli kirjoitettu sellaiset sanat, että kihlottu yhdelle ainoalle. Ja se oli valtava vahvistus minulle itselleni. Siitä, että kuvitella maailmankaikkeuden Jumala on valmis kihlaamaan minut itselleni. Minä olen hänen omaisuutta, koska hän on vanhurskas, minä olen vanhurskas. Koska hän on pyhä, minä olen pyhä. Koska hän on vapaa, minä olen vapaa. Hän on minun sulhaseni ja minä olen hänen morsiamensa. Ja sillä tavalla minä olen hänen ystävänsä ja hän on minun ystäväni. Sillä tavalla se pitää mennä. Sillä tavalla se pitää mennä. Mutta voi kuinka pitkälle me ollaan menty tästä. Voi kuinka pitkälle me ollaan menty tästä. Me ollaan tehty uskonnollisia rutiineja ja kaikenlaisia asioita, jotka erottaa meidät Jumalasta. Eikä enää uskalleta julistaa veren evankeliumia, koska pelätään, että se on manipulointia. Pelätään, että se on manipulointia. Ei uskalleta julistaa sitä, että pitää oikeasti tuntea Jeesus, pitää kuulla hänen äänensä, tietää mitä hän tahtoo sinun tekemään, koska pelätään, että se johtaa johonkin vaaralliseen. Mutta on tärkeää ymmärtää se. Tänä aikana Jumala tahtoo kihlata meidät itselleen. Kyllä. Jos sulla on sellainen suhde Jumalan kanssa, että sä olet vielä avoliitossa hänen kanssaan, niin tänä iltana hän tahtoo kihlata sinut itselleen. Ja se liitto, jonka hän tekee, on pysyvä liitto. Se liitto, jonka hän tekee, on pysyvä liitto. Muistan herran erään kaverin. Siitä on 4 vuotta ja mä olin toivonnassa opiskelemassa silloin. Ja pidin nuorten iltaa, mutta oli kutsuttu sinne, puhujan vastuu oli minulla ja siellä oli sellainen yksi kaveri, tosi aggressiivinen kaveri ja hän oli tosi niin kuin sillä tavalla, että voisi jopa sanoa, että riivattu jollakin, jossakin mielessä kyllä, mutta hän niin kuin kyllä aina käytti itsestään nimeä, että hän on uskovainen ja hän teki Jumalan kanssa, hän aina sanoi,
sanookin näin, että hän tekee Jumalan kanssa tämmöisiä herrasmiehen kauppoja, että hän käyttää kyllä uskovan nimeä ja hän käy kokouksissa uskollisesti, mutta sitten hän tekee kaikkea muuta, hän juo ja hän elää ihan kaksinaista tämmöistä elämää. Ja mä sitten tulin siihen nuorten iltaan ja mä näin, että tämä henkilö istuu siellä jossain takarivissä ja mun sydämessäni alkoi soimaan sanoma, että sano nämä sanat, että sinä, joka teet näitä kauppoja, että nyt Jumala vaatii ja laittaa sut niin kuin semmoiseen pisteeseen, joissa sun pitää tehdä ratkaisu. Joko sä valitset hänet tai et. Sano, että mä olin kyllästynyt tällaiseen pelleille. Ja tiedätkö, se oli vaikea minulle. Mä ajattelin, että en uskalla sanoa, koska tää on todella aggressiivinen kaveri ja mä menetän kasvoni. Ja mä pidin puheen ja mä olin loppurukousta pitämässä. Mut enkä ollut vieläkään sanoa, mutta se vaino minun sisälläni ja mä ajattelin, että ei, kyllä mä sen sanon. Ja mä sanon. Ja kun tää kaveri kuuli sen, hän suuttui, ihan todella suuttui ja lähti pois. Ja mä ajattelin, että viikonlopun jälkeen mä saan varmasti kuulla tuota kunniani. Mutta Jumala oli laittanut tämän kaverin päätöspisteeseen. Hän meni huoneeseensa ja sulki ovensa ja hän koki, että Pyhä Henki puhui hänelle ja Jeesus puhui hänelle. Jeesus sanoi hänelle, että kaikki tai ei mitään. Ja hän polvistui siihen ja hän sanoi, että Jeesus, mä haluan valita sinut. Ja tiedätkö, mitä Pyhä Hengen voima niin kuin tuli siihen hetkeen ja muutti tämän kaverin persoonallisuuden. Ihan täysin muutti hänen persoonallisuutensa. Kaikki aggressiivisuus, kaikki se. Ja kun hän kulki, niin kuin ei ollenkaan mitään hymyä kasvoilla, hän oli tosi niin kuin jäykkä ja tiukka, mutta kaikki se muuttui yhtäkkiä. Sen takia, että hän teki sen päätöksen, että mä lähden seuraamaan Jeesusta. Ja edelleen hän on uskossa. Ja kiitos Jumalalle siitä. Mä maanantaina tulin kouluun ja kaverit tuli mun luokse ja kysyi, että tiedätkö mitä hänelle on tapahtunut, että mitä hänelle on tapahtunut, että hän on ihan erilainen. Ja kun mä näin hänet ja vietin aikaa niin hänen lähellään ja kun me keskusteltiin uskon asioista, huomasin, että niin, muutos on tapahtunut. Muutos on tapahtunut. Nyt on se aika, jolloin sinustakin voi tulla ihan erilainen. Sinun ei tarvitse lähteä pois tästä paikasta muuttumattomana, vaan hän haluaa koskettaa, hän haluaa muuttaa, hän haluaa uudistaa sinut. Ja tämä päivä on sitä varten, jokainen meistä, me ollaan täällä sitä varten valitsemassa sitä, mitä me tehdään meidän ikuisuuden kanssa. Ja hän haluaa kihlata meitä. Ja se lupaus, mikä on Jumalan puolella, niin se on pitävä lupaus. Ei kukaan sitä lupausta voi rikkoa. Mä tiedän, että hän on kihlannut minun. Mä tiedän, että mä olen hänen ystävänsä. Mä tiedän, että mä olen pyhä ja vanhuska sänessä. Sano kuka muu mitä tahansa. Okei, kaikki muut näkee ulkokuoren. Mutta Jumala näkee sisimmässä. Ja mä tiedän, että sisimmässä mä olen kihlattu hänen. Mä tiedän, että sisimmässä mä olen enemmän kuin voittaja, niin kuin Kari sanoi, enemmän kuin voittaja. Halleluja! Niin sinäkin olet, Simon, kun se oli kihlattu hänelle. Mutta Jumala vaatii sitä. Tämä kihlautuminen hänelle, se maksaa. Se maksaa. Se maksaa kaiken sen, mitä sä omistat. Se antaa paljon enemmän. Se antaa paljon enemmän. Se antaa. Ja mä tiedän sen takuu varmasti. Ne vuodet, jotka viettää Jeesuksen kanssa täysin antautuneena hänelle, ne ei ole tuhlattuja vuosia, amen, vaan ne on sun elämässä parhaimpia vuosia. Parhaimpia vuosia. Ja sen takia mä haluan siunata Hannua ja tätä työtä, koska mä tiedän sen, että enkä mä halua niin kuin sillä tavalla, mutta mä tiedän sen, että hänellä on halu ja palo. Ja me ollaan yhdessä järjestetty monia tilaisuuksia. Kiitos Jumalalle, ne on onnistuneita luulet aina. Kiitos Jumalalle, hänen läsnäolonsa on aina ollut siellä. Mutta se, että on hieno nähdä se, miten Jumala käyttää
talomiestä, joka on täysin uhrautunut Jeesukselle. Yksi talomies, joka rukoilee. Yksi talomies, joka laittaa itsensä likoon. Yksi talomies, joka on täynnä Kristusta. Koko hänen linna muuttuu ihan sekaisin. Se on valtava ihme. Kiitos Jumalalle. Okei, okay. No niin, nyt ollaan rukouksessa. Kestä kaikkia ihanaa. Joo. Ja kiitos Jumalalle Hannusta ja kiitos Jumalalle Danielista. Kuvittelen, puoli vuotta sitten mä tutustuin Danieliin ja kun olen saanut nähdä sen, miten jumalainen kautta niin kuin vaikuttaa rukouksessa ja muutenkin. Se on valtava juttu myös. Se on valtava juttu myös. Ja mä uskon, että Jumalalla on suuret suunnitelmat Hämeenlinnaan. Jumalalla on suuret suunnitelmat Hämeenlinnaan. Ja hän aikoo tehdä paljon paljon enemmän kuin mitä me ajatellaan. Okei, nyt ollaan rukouksessa ja sen verran vielä tästä ohjelmasta, että tämän jälkeen Hanna ja Daniel tarjoaa nämä syntymäpäiväkahvet. Oliko se 14? 14.30. Ja kello 16 Rauno Helti tulee. Joo, ja tosiaan, niin, mä ajattelin aamulla jo, että mä olen niin väsyneessä kunnossa, että mä unohdan varmasti jotakin, ja niin mä unohdinkin. Mä unohdin esitellä teidän ylistysryhmän. Eli tämä ylistysryhmän nimi on tosiaan Helmi Nauha, ja varmasti monille tuttu. No niin, nyt rukoillaan ja sen jälkeen ylistetään, ja sen jälkeen Kari pääsee vauhtiin. Kiitos Jeesus siitä, että sä olet täällä. Kiitos Jeesus siitä, että sä vaikutat ja sun henkesi läsnäolo ja se ihana pyhän hengen sade. Jeesus, se saa sataa. Kiitos Jeesus siitä, että tänään on päivä, jolloin sataa. Joo. Joo, tänään on päivä, jolloin sataa. Hallelujaa. Sä voit elää kuukausia erämaassa, mutta tänään on päivä, jolloin sataa. Tänään on päivä, jolloin sataa. Tänään on päivä, jolloin Jumala tuo itsensä ilmi. Tänään on päivä, jolloin me saadaan todella nähdä se, että hänen voimansa, joka meissä vaikuttaa, on suurempi kuin se, mikä maailmassa on. Halleluja, hän on aina suurempi, hän on aina ihmeellisempi, hän on aina voimallisempi, hän on aina paljon enemmän hän antaa kuin maailma antaa. Halleluja, kiitos Jeesus siitä, että tänään sataa. Kiitos Jeesus siitä, että sä kosketantaa meitä jokasta. Kiitos Jeesus siitä, että sä siunaat ylistysryhmän. Kiitos Jeesus siitä, että sä annat Karille eläviä ja tuoreita sanoja. Ja kiitos Jeesus siitä, että sanat saa olla kuin miekaniskuja. Ja saa Herra lävistää meidän sielumme, lävistää meidän sydämemme. Ja niin, että me ymmärretään se oikein. Ei kuinka ihana ja suuremmoinen ja suloinen Jeesus sinä olet. Joo Jeesus, kiitos siitä, että sä olet kutsunut jokaisen meistä tänne. Me ei ole täällä turhaan Jeesus. Vaan sinulla on suunnitelma, sinulla on unelma, sinulla on näky meidän elämämme varten, mutta se vaadit sitoutumista. Joo Jeesus, ja me tahdotaan sitoutua. Me tahdotaan sitoutua sinun isään. Tahdotaan sitoutua sinun isään. Joo Jeesus, me tahdotaan sitoutua sinuun. 100%. 100%. Amen. Amen. Helmi Nauha, olkaa hyvä. Amen. Thank you.
Thank you.
Sä oot yli kaiken, Jeesus.
laskevat kätensä sairastavien päälle ja tulevat terveeksi. Ja Jeesuksen nimessä täällä on bändi pääsemässä nousu Jumalaan jos pyhästä hengestä. Ja halleluja, kiitos Herra, kun nyt tulee, kiitos. Jeesus, tulee väkevä virta tähän huoneeseen ja kiitos Herra, että me saamme toimia sinun sanasi mukana. Laskia kädet toinen toisemme päälle juuri nyt. Jeesuksen kaikki valtiassa nimessä. Ja me julistamme vapautukaan, parantava voima juuri nyt. Jeesuksen nimessä näiden käsien kautta. Tulkoon sinun ihme tekosi ilmi. Oi Jeesuksen nimessä, nyt alkaa virrata. Nyt virtaa pyhä hengen voima tässä huoneessa. Nyt virtaa Jeesuksen nimessä. Näiden käsien kautta tapahtuu ihmeitä. Jeesuksen nimessä. Oh, halleluja, lakkosi ilmoi ranssi. Aikuisi ja kiinni, kenttä se on voitettu. Sokerin auki on lyöty. Halleluja. Käsken jokaista haipaa. Tässä tilassa toimimaan normaalisti. Jeesuksen väkevässä nimessä. Voimme ylistämme sinua kuningas ja kuningas. Herrojen Herra, halleluja. Oi, kiitos Jeesus. Osha, korotorona, kumravarala, santa. Oh, halleluja, nyt kun sun käsi on sinne ystävän yllä, niin kohota toinen käteesi kohti taivasta. Ota vastaan jumalallinen virta. Nyt alkaa virrata sinun yllesi. Pyhän hengen voitelo tulee sinun yllesi. Oi, Jeesuksen nimessä nyt vapautuu. Jotakin taivaallista. Sinun kauttasi tapahtuu nyt ihme. Osha, kereetelele, kentravaranto. Kiitos, Herra, anna virrata. Anna virrata Jeesuksen nimessä. More and more and more and more and more and more. Vielä tulee lisää, lisää, lisää. Enemmän sinua, Herra. Enemmän sinua, Jeesus. Osha, kereetelele, kentravaranto. Oh, halleluja, palvotaan Jeesusta. Palvotaan Jeesusta hänen nimensä. On yli muiden nimien. Oh, halleluja, hänen voimansa. Yli muiden voimien. Tässä huoneessa juuri nyt tapahtuu jotakin voimakasta, halleluja. Joku parantuu juuri nyt Jeesuksen nimessä, halleluja. Juuri nyt pään särkyy ulos, nyt Jeesuksen nimessä. Ois sä tere tere kebrando. Halleluja, kiitos Herra, mitä sinä teet. Me ylistämme sinua. Oi, me palvomme sinua, kaikki valtias Isä. Oh, halleluja, Isä vuodattaa rakkautensa tässä huoneessa juuri nyt. Hän vuodattaa hyväksyntänsä tässä huoneessa. Jeesuksen tähden saat tulla. Saat tulla kaikkein pyhimpään. Halleluja, kore kirjassanta. Kiitos Herra, mitä sinä teet. Kiitos Jeesuksen nimessä, halleluja. Vapautukoon oikein väkevä voitelu ja voima jokaisen ystävän kautta. Ja päästään niin kuin hengessä ihan uudelle tasolle tässä kokouksessa. Hengessä ihan uudelle, halleluja. Osha, kere, terveille, anna virrata vaan. Anna virrata, Herra, anna virrata Jeesuksen nimessä. Osha, kere, vielä nousee virta. Virta nousee, halleluja. Virta nousee, osha, korra, kere, tees. Kiitos Jeesus. Kunnia sinulle, kunnia, kunnia. Palvottu mestari, halleluja. Kiitos Herra, mitä sinä teet Jeesuksen nimessä, halleluja. Kiitos Herra, kunnia sinun pyhälle nimellesi, halleluja. Kunnia sinun pyhälle nimellesi, halleluja. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä, halleluja. Voitko sanoa minun kanssa, että Jeesuksen nimessä? Tänään on se päivä, kun minä saan syttyä Jumalan tulesta. Kosketa pyhä henki. Anna virrata pyhä henki minun ylleni, tulta taivaasta, tulta taivaasta, tulta taivaasta, Jeesuksen nimessä, upotus kasta meidät, pyhässä hengessä ja tulessa, halleluja, halleluja, sokerette, halleluja, kohota vielä kätesi ja kiitä Herraa, halleluja, kiitos Jeesus. Oi, kiitos Herra, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Pyhä Henki, kiitos Isä, nyt virtaa, nyt tulee Pyhä Hengen tulta, Pyhä Hengen voitavaa, osha korotorante, kiitos Herra, tuoretta tulta, halleluja, oho,
taivasta maan päällä. Taivasta maan päällä, Sakarias. Taivasta maan päällä, Anna-Lenka. Huurekeres, vapautu. Taivasta valtakunnan virtoja, halleluja. Herra opettaa. Herra opettaa. Sinun kätesi sotti maan. Kätesi laski jousta jännittämään. On käsi opettaa, kun käsittelemään tulta. Halleluja, vapautunut taivasten valtakunnan voimia. Halleluja, hän haluaa opettaa meidät, kuinka mennään virrassa eteenpäin. Kuinka mennään syventälle. Kuinka mennään eteenpäin virrassa. O palvottu, palvottu Jeesus. Palvottu Jeesus. Rakastan sinua. Fire in this place.
kädessä asetu nyt. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Siellä takana joku löytää yliluonnollisen ilon. Yliluonnollisen ilon elämässä. Jeesuksen nimessä tämä löytyy. Alkaa jubileera. Yöllisiä kohtaamisia Herran kanssa. Halleluja, painajaiset muuttuu yöllisiin kohtaamisiin. Herran kanssa, yöllisiin kohtaamisiin. Herramme kanssa, hetkiä, jossa taivas on auki, jossa voima virtaa, jossa vapaus tulee, jossa pyhän hengen voimat vapautuu ja henki saa virrata. Hallelujah! Kiitos
Kiitos Jeesus. Herra on hyvä ja... Ai että. Mä tykkään näistä hetkistä, kun saa hengittää Jeesusta sisään. Sisään Jeesus, minä ulos. Jeesus sisään. Jeesusta sisään ja minä ulos. Amen. Me ulos ja Jeesus sisään. Kiitos Herra, että me saamme myös rukoilla näiden nettikatselijoiden ja videolta katsojien puolesta. Jeesuksen väkevässä nimessä sama vaikutus, joka on tässä salissa, niin saa tulla jokaisen ylle, joka netissä tai videolta tai katsoo nyt. Jeesuksen väkevässä nimessä tulkoon parantuminen, tulkoon vapaus, tulkoon elämä, tulkoon valkeus jokaisen katsojan ylle. Pyhän Hengen voitelu juuri nyt Jeesuksen nimessä. Vapautunut yllesi nyt Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että hän on aina läsnä. Hän on voimallinen, halleluja. Myös sinne Jeesuksen nimessä. Sytytä Suomen kodit. Sytytä meidät Jeesus. Anna virrata Herra. Oh, halleluja, me ylistämme sinua. Oi, kiitos Herra, kunnia sinun pyhälle nimellesi. Halleluja. Oh, gravas, senele, ketea. Halleluja. Oi, että kun tekis mieli laulaa. Uhreja hänen majassaan. Halleluja.
Riemuhuudoin minä uhraan uhreja hänen majassaan. Daavidin laulu tässä kohdassa on se, että vaikka viholliset tulis, vaikka maailma tulis minun ylheni, vaikka sotajoukko ympäröitsisi minut, niin minun sydämeni ei pelkää, sillä Herra tukee minut, hän nostaa minut kalliolle. Halleluja! Halleluja! Sinut on nostettu Kristus kalliolle ja pudisteltu suuri, valtava mitta on annettu sinun syliisi. Halleluja! Se on niin väkevä mitta, mikä on kaadettu sinun syliisi, sinun päällesi, että kun näet, miten suuri se on, niin tiedätkö, ystävä, sinusta tulee antaja. Amen! Sellainen antaja, että sinä annat omastasi, annat varoistasi, ajastasi, sydämestäsi, kaikestasi Herralle. Halleluja! Jumala rakastaa sinua. Amen. Hän rakastaa sinua niin, että hänet tekisi mieli tulla halata ja antaa kunnon muiskaus poskelle. Ja sanoo, että kiva kun tulit tänään. Halleluja! Hän haluaa niin olla meitä jokaista lähellä. Minun pääni nousee minun vihollisteni yli. Halleluja! Daavid sanoo. Mitä on tämän päivän epävakaisuus ja vihollisuudet? Mitä on tämän päivän semmoiset asiat? Onko olemassa varmoja asioita, mihin tulee sijoittaa? Tässä maailmassa kaikki horjuu ja tässä maailmassa ei ole mitään semmoisia varmoja. Pörssikurssit menee ylös ja alas. Mutta ystävä, taivasten valtakunnassa ei ole inflaatio eikä deflaatio. Halleluja! Siellä on tasainen noususuhdanne jatkuvalla syötällä. Amen! Halleluja! Joten silloin kun minä ja sinä saadaan kiinni siitä, että me kylvämme taivaasten valtakuntaan. Amen. Nyt kun me kerätään uhri tässä huoneessa, niin älä anna tälle yhdistykselle tai älä anna seurakunnalle tai älä anna jollekin tietylle henkilölle, anna Jumalalle. Halleluja! Silloin kun sinä annat Jumalalle ja päästät sen kylvön uhri siemenen kädestäsi, niin silloin Jumala on vastuussa siitä. Halleluja! Ja sinä tulet leikkaamaan sen siunauksen, mikä Jumalalla on sinulle siinä varattuna. Halleluja! Maailmassa kaikki tänä päivänä sanoo mulle äkkiä heti kaikki. Mä ajattelen, että McDonald'siin pitäisi saada semmoinen drive-thru-kaista. Ei ainoastaan drive-in, että saa ajaa siihen luukulle ja sitten tilata siitä ostoksensa ja maksaa siihen. Vaan pitäisi saada semmoinen, että niillä kavereilla olisi semmoinen hampurilaistykki ladattuna siellä kioskin sisällä. Ja kun sinä tulet sieltä, niin sulla on semmoinen joku tarralätkä ikkunasta, mistä ne lukee. Jaha, Kari tulee sieltä. No se haluaa Big Mac hampurilaisia, se haluaa nää ranskalaiset ja Coca-Cola. Ja ne lataa sinne tykkiin sen. Ja sitten kun sä ajat ohi siitä, niin sähköikkuna auki. Ja sitten kun sä tuntii niin siellä myyjä tähtää ja sä pikkusen vaan hidastat siinä kohdalla, kups, se ampuu hampurilaiset sulle sinne autoon. Ei tarvii edes siinä kohtaa pysähtyä. Ja on niinku drive-thru-kaista. Halleluja! Amen! Sellaista on tämän maailman elämä. Minulle kaikki heti äkkiä. Missä se nyt kestää? Kauanko se nyt viipyy? Mikä siinä pizzassa kestää? Minulle se! Mutta kun opit tuntemaan Jumalan, niin yhtäkkiä se meidän omaan niin itsen tuijottaminen, sen sisälle käpertyminen alkaa avartua. Ja sä oot, hei, miten sitä on kaveri tossa? Mitä sulle naapurille kuuluu? Mitä minä voisin auttaa häntä? Mitä minä voisin olla tässä mukana? Mites, hei, ei tässä nyt ollutkaan. Hei, kysy, entäs mä? Lampaita Herran, oomme kaikki. Halleluja! Meillä on oikeus joskus määkiä, entäs mä? Mutta halleluja, se on kaikki, mitä uskoelämässä on olemassa. Silloin me avaudutaan näkemään, että entäs sä? Entäs joku toinen? Niin silloin meistä tulee antajia. Halleluja. Tämä on tämmöistä uskonelämän niin perusasiaa. Me varmasti tiedetään kaikki, mutta nyt kerätään uhria, ylistetään hetki Herraa vielä. Sitten ruvetaan julistamaan Jumalan sanaa. Amen. Halleluja, olkaa hyvä ja johtakaa meitä vielä ylistyksiä. Kiitos Jeesus.
yhdessä koko paikalla oleva seurakuntana. Voit vaikka nousta vielä ylöskin ihan Jeesuksen väkevässä nimessäni. Kiitos Herra, että taivaan voiteluöljysi on kutsunut tämän joukon. Kiitos Herra, että voimasi laskeutuu kaksinkertaisella väkevällä tavalla heidän elämänsä ylle, palvelustyönsä ylle, kaiken ylle mitä he omistavat. Jeesuksen nimessä vapautamme taivaalliset voimavarat, taivaalliset taloudelliset varat. Jeesuksen nimessä vapautamme kaiken mitä sinä haluat heille antaa. Jeesuksen väkevässä nimessä kiitos tästä ryhmästä. Me ylistämme tästä ryhmästä sinua. Oh shakere terene kebramanto. Vielä tulee, halleluja. Vielä lisää, enemmän näille sisarille ja kaikille. Enemmän Jeesuksen nimessä, enemmän tälle ryhmälle Jeesuksen nimessä. Oi Herra, sinussa on aina enemmän. Taivas on ystävät auki teidän ylhänne. Ja Herra haluaa avata lisää. Hän haluaa avata lisää itsestänsä. Enemmän itsestä syntyy uusia lauluja. Uusia lauluja, vielä enemmän uusia lauluja, vaikka vanhojenkin kanssa on ollut jo. Paljon, että halleluja, kiitos Herra, kunnia sinulle, mutta tulee vielä kerran uusia lauluja, vielä yksinkertaisempia, mutta voimakkaampia, vielä voimallisempia lauluja, halleluja, vielä voimallisempi voitelu, tulta, yhä tulta Jeesuksen nimessä, tulta, halleluja, kiitos Herra, mitä teet, Jeesuksen nimessä, amen, annetaan aplodit Jeesukselle, halleluja, Halleluja. Nyt me otetaan jokaisen saarnaajan kaveri, eli pönttö, tähän mukaan. Tämä on tämä kuljetettava versio, niin sen kanssa voi todella mennä mihinkä haluaa. Halleluja! Oi, kiitos Herralle. Joku päivä otetaan semmoinen, että mennään tuonne Hämeenlinnan kadulle ja otetaan kaikille tämmöiset. Mennään kertomaan sille ihmiselle, että Jeesus rakastaa. Amen. Halleluja. Viime, tuossa, miksikä sitä nyt voisi sanoa, viime tilaisuus, vai mikä se nyt oli sitten. Sitten niin tuossa viime kokouksessa tilaisuudessa, niin käytiin läpi vähän semmoista niin kuin teologista perustaa Kristus elämälle, uuden luomuksen elämälle, ja mun tekisi mieli jatkaa sitä, mutta toinen puoli minusta sanoi, että nyt pitäisi antaa mennä täysin. Pitäisi antaa mennä sellaan ilman jarruja, ilman käsijarruja. Halleluja. Mulla on semmoinen meininki elämässäni, että jossakin vaiheessa nykäsin käsijarrun kahvan niin kovasti, että se lähti irti, niin sai heittää ikkunasta päälle koko kahva. Halleluja. Ei enää jarruja sen jälkeen ollut, eikä pakkivaihteita. Amen. Se on tosi terveellistä, että silloin uskoelämässä on pakkivaihteita ollenkaan. Amen. Sitä mennään koko ajan väkevästi eteenpäin. Sitä täytyy vaan parkkeerata semmoiseen paikkaan, mistä pääsee aina lähteä. Jos ei ole pakkivaihdetta, äläkä parkkeeraa sen pastorin perään, joka on parkissa, jos haluat päästä eteenpäin. Amen.
Amen. Hallelujah.
mutta jos Herra sallii, niin kyllä me kokouskin pidetään tässä. No niin. Kiitos. Amen. Amen. Halleluja. Me sanomaan meille kaikille, että se voi oikeasti iskeytyä kenen tahansa meidän päälle tämä homma. Tämä on sitä laatua, mikä ei lähde edes rukouksella ja vasta. Tämä on sitä lajia. Useimmiten kun näissä kokouksissa oikeasti rupeaa naurattaa, niin se on semmoinen juttu, että sinä näkee niin kuin kuvan kenties itsestänsä tekemässä jotain tosi hassua. Just kuvaa itsestänsä niin kuin polkemassa sitä hengellistä kuntopyörää tai kaikki ne taisteluvarustukset käsissä ja hengellinen rampohuivi päässä ja halleluja tekemässä kaikkia niitä, ja sitten kun näkee miten Jumala kattelee sitä tilannetta, niin voi että se joskus naurattaa. Halleluja. Mä olin yksi kertaa Hermannassa pidin kokousta ja menin sinä edestakaisin sinä lavan reunalla tällä tavalla, että Jeesus, me ylistämme sinua ja me kiitämme sinua ja palvomme sinua, ja yhtäkkiä kesken sen kaiken mitä mä olin tottunut tekemään, siinä olisi varmaan voinut mun kengän kuva olisi voinut katsella sitä ringistä, mitä mä aina kuljin siinä, ja kiitos Jeesus, mä aina palvoin häntä siinä, kiittelin. Sinänsä ei mikään paha juttu, mutta yhtäkkiä mä koin, kuinka sinne ylistysryhmän joukkoon yhtäkkiä itse Jeesus tulee seisomaan sinne lavalle. Yhtäkkiä kesken kaiken, ja mä ajattelin, että no Herra rakas, että mitäs nyt, että mitä me nyt tehdään? Herra sanoi, että niin, että eikö sä nyt tiedä, että mitä nyt pitäisi tehdä? Mä ajattelin, no mä tein sitä samaa, mihin mä oon tottunut. Jeesus, me kiitämme sinua ja Jeesus, me ylistämme sinua. Niin hän katsomaan sieltä lavalta ja sanoi, että Kari, niinpä näkyy. Että mitä sinä selostat minulle, että ajattelet sä, että mä en niinku ymmärrä asioita, että miksi sinä selostat minulle, mitä te teette? Minä näen sen, mitä te teette. Mä sitten, Herra, me palvomme sinua. Niin mä, joo. Sitten mä, että hetkinen, mitäs nyt tapahtuu? Ja siinä hetkessä puolet semmoisesta meikäläisen uskonnollisesta rutiinista lensi Hervana kadulle sieltä ikkunasta. Mä tajusin, että hei, hän on läsnä tässä huoneessa. Hän on aina ollut läsnä tässä huoneessa. Ei minun tarvitse kertoa hänelle, mitä me teemme. Herra, me nostamme kätemme. Herra, me ylistämme sinua. Herra, me kiitämme sinua. Herra, me palvomme sinua. Hän sanoi, niin näkyy, niinpä näkyy. Minä näen sen. Minä olen läsnä. Halleluja. Kiitos Herralle siitä hetkestä. Mä ajattelin, no mitäs minun sitten pitäisi tässä tehdä? Mä tajusin, että hei, mä rupeen kertoa siitä ihmisille eikä hänelle. Tai jos joo, kertoo, että Jeesus on muuten täältä. Hän on voimallinen pelastava. Halleluja. Hänen virtansa koskettaa sinua nyt. Ja hän on ihmeiden tekijä ja hän on parantaja, pelastaja. Niin sillä hetkellä mä näin, kuinka hänen kasvoinsa siellä lavalla tuli valtava hymy. Ja hän niin sanoi mulle, että noin sitä pitää. Kiitos Herra. Jeesus, me ylistämme sen. Niinpä näkyy. Halleluja. Kiitos Herralle. Se on valtava ilmestys myöskin tämä asia. Mutta mä haluan sanoa sulle, että on olemassa tänä päivänä elämä avoimen taivaan alla. On olemassa semmoinen paikka, jossa Jumala pystyy käyttämään tavallisia ihmisiä, jotka tulevat Jeesuksen kautta sisälle. Ja he syntyvät uudesti ylhäältä, niin kuin viime tunnilla käytiin, tai viime kokouksessa käytiin läpi, että Herra nosti sinut ylös. Kolossalais 1.13. Sinut siirrettiin hänen rakkaan poikansa valtakuntaan. Halleluja! Kun sinä tulit uskoon, sinut siirrettiin pimeyden vallasta Jeesuksen valtakuntaan. Amen! Pois ahtaalta avaralle. Amen! Pois pimeydestä valoon. Halleluja! Pois sieltä surkeuden keskeltä hänen voittoonsa. Amen!
Sinut nostettiin. Se tapahtui sinulle, kun saatit Jeesuksen vastaan. Sinä synnyit uudesti ylhäältä hänen voittoonsa. Amen. Ja nyt kun sä otat sen ensimmäisen askeleen, niin sä olet enemmän kuin voittaja. Halleluja. Se ei tapahdu meidän pyristyksen tai ponnistuksen kautta. Se tapahtuu Jumalan armon ilmestymisen kautta. Halleluja. Kun hän saa tulla suuresti esille meissä, kun hän saa rakastaa meidät terveeksi, kun hän saa sytyttää meidät, niin silloin se alkaa tapahtua. Halleluja. Se on hänestä kiinni tämä asia ihan kokonansa. Pelastus oli Jumalan ajatus. Halleluja. Se on mahtava. Sinä et löytänyt Jeesusta, Jeesus löysi sinut. Halleluja. Sinä et pelastanut Jeesusta, Jeesus pelasti sinut. Amen. Sinä et vapauttanut Jeesusta, hän vapautti sinut. Amen. Se ei ollut sinun ideasi, se oli Jumalan ajatus. Ja hän näki sinut, hän näki minut, hän näki meidät. Ja sanoi, minä rakastan tuota ystävää, minä rakastan tuota ihmistä. Minä otan hänet omakseni, minä teen suunnitelman. Minä menen alas ristille, huolen heidän puolesta, että he saavat elää. Halleluja! Se oli hänen ajatuksensa. Ja jos me päästään kiinni tähän ajatukseen ja samaan virtaan tämän ajatuksen kanssa, niin silloin alkaa tapahtua ihmeitä sinun elämässäsi. Amen. Jeesus on voimallinen täyttämään sinut semmoisella hengellä ja semmoisella voimalla, että alkaa tapahtua erikoisia asioita, jopa erikoisempia kuin mitä Raamattu on kirjoitettu. Halleluja. Täälläkin on tosi erikoisia asioita, mutta Jeesus sanoo, että jotka uskoo minuun, tulevat tekemään näitä tekoja ja suurempia tekoja kuin nämä ovat, sillä minä olen Isän tykö. Halleluja! Mä olin kuule yhdessä kokouksessa ja me pidettiin rukouspalvelua siellä. Ja yksi rouva tuli rukouspalvelu, me ylistettiin Jeesusta yhdessä ja Jumalan voima alkoi virrata, niin yhtäkkiä se tätin pään yläpuolelle. Puoli metriä sen tätin, semmoinen herttainen, uskovainen, mahtava täti oli siinä. Ja herttainen oli sekin pilvi, mikä tuli hänen yläpuolellensa. Puoli metriä hänen päänsä, niin kuin tähän tällä tavalla, niin tuli semmoinen pilvi, mistä alkoi sataa kultahippuja hänen yllensä. Halleluja! Alkoi sataa, ja hän meni tällaisena rukouspalvelussa ja rupesi pyörittelemään päätä näin. Ne kultahippuset lenteli ympäri sinne. Halleluja! Sitten me kontattiin yhdessä ja teippien kanssa otettiin niitä kultahippusia siellä. Halleluja! Mitä sanot, jos sinun pääsi yläpuolelle tulee tämmöinen pilvi? Halleluja!
Se on puhtaan uskon merkki, nämä kultahippuset. Amen. Se on puhtaan elämän merkki. Amen. Ja Jumala haluaa vuodattaa niitä asioita. Hermannassa pidettiin toista kokousta. Semmoinen toisena päivänä oli, ja siinä oli kaveri, joka ylisti, soitti kitaraa siinä taustalla. Ja hän ylisti Herraa siinä. Ja sitten yhtäkkiä hän katsoi, että minä seisoin sinne edessä, hän seisoin takana. Niin siihen mun taakseni tipahti yhtäkkiä semmoinen aika pieni, mutta kuitenkin semmoinen punainen rubiini. Jalokivi tuli jostakin yhtäkkiä siihen. Hän katsoi, että tekisi mieli lopettaa soittaminen. Hän vaan jatkaa, että pitäisi poimia talteen tuo, mutta kun... Käy kauheita kamppailua itsekseen, minä en tiennyt koko hommasta mitään. Ja yhtäkkiä siinä, kun ylistettiin Herraa, niin rupesi tulemaan pisaroita päälle. Mä että mikä ilmastointilaite, kun täällä vuotaa, mistä tämä tulee? Niin yhtäkkiä siellä tohon iso pisaro ja tohon. Mä ootko, että Jumala rupesi myöskin itkemään, että onko tämä nyt niin kamala tämä tilanne. Sitten mä kokeilin, että mitä sieltä tulee, niin öljyä, halleluja, öljyä, tippu puseroon sieltä jostakin. En minä tiedä, mistä se tuli, mutta taivaallista, haistoin sitä tällä tavalla, niin taivaallinen tuoksu oli siinä öljyssä. Amen. Halleluja, kultahippusia, timantteja, taivaallista öljyä. Amen. Sitten pidettiin tämmöistä Kristuksen kirkkausviikonloppua yhdessä aika pienessä seurakunnassa, ja siellä oli kokouksessa noin 25 ihmistä. Ja yhtäkkiä siellä, kun me palvottiin Jeesusta, niin annas olla, niin siinä mä en tiedä, mitä nyt rupesi tapahtumaan. Että kerta kaikkea, että niin kuin sormenpäistä, niin tuli semmoista öljyä, rupesi tulemaan sormenpäistä. Mä että en minä nyt ymmärrä tätä, että Herra, näytä sinä nyt, mistä tässä on kysymys. Ja ihmetteli ja sanoin ihmisille, että kuulkaa, että minä en ymmärrä tätä, että kun ylistetään tässä nyt Jeesusta, niin rupesi tulemaan öljyä sormenpäistä, että tule tänne, jos haluat, että sun puolesta rukoillaan. No 25 ihmistä tuli rukoiltavaksi, ja yksi toista parantuu. Halleluja! Halleluja! Elämä avoimen taivaan alla. Se tuo erikoisia yllätyksiä sinun elämääsi. Voi tulla sellaisia asioita, mitä et sinä ymmärrä niitä, mutta ei sun tarvikaan ymmärtää. Menet uskossa ja kiität Herraa, hän ymmärtää. Amen! Halleluja! Hän käyttää epätäydellisiä ihmisiä. Tämä ei mene sen mukaan, että kella on kaikista isoin pää. Se on Jumalan käytössä. Halleluja! Mä kattelin joskus jotakin semmoista komedia-elokuvaa, niin siinä oli kaverilla niin iso afro, semmoinen afro-kampaus, että se ei mahtunut ovesta, kun se otti karneenkin. Herra varjelko, ettei meille tule hengellisesti niin iso pää, ettei mahu mistään ovesta sisälle. Herra kyllä avaisi ovia, mutta kun päästä jää kiinni. Ovet olis semmoisen selällään auki, mutta kun se ei mahu minun päähäni, niin loppuroppa kyllä menis, mutta kun päästä jää jumiin siihen. Ja sitten nytkyttää vuosikausia siinä portilla, ei pääse sisälle, menisin kyllä, mutta kun pää ei päästä. Kiljotiin niin semmonen pää. Sanan rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka uskomme, se on Jumalan voima. Halleluja! Tässä mennään sydämellä eikä päällä. Halleluja! Sydämellä, amen! Jumala, niin kuin Miika sanoo, hän katsoo sydämeen ja sydämen tilaan sinun elämässä. Herra, varjelko, ettei me jäädä astumatta niistä ovista kiinni, koska meidän järkemme sanoo vastaan. Ystävä, kuuntele sydäntäsi, siellä Herra on ja sieltä elämä lähtee. Halleluja! Kuuntele sydäntäsi, amen, halleluja! Opetuslapset kysyivät Jeesukselta tämän kysymyksen, Johannes 6 ja jakeesta 28. Mitä meidän on tehtävä, jotta me tekisimme Jumalan tekoja? Mitä meidän pitää nyt tehdä, että me voisimme vaeltaa hengessä? Että me voisimme tehdä samoja tekoja, kun sinä Jeesus kerro meille, mitä meidän pitää tekemä? Jeesus vastaa heille. Jumalan teko on se, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt. Amen. Halleluja! Tämä on valtavan syvällinen, hengellinen tosiasia, mikä tässä puhutaan. Valtavan syvällinen asia. Jumalan teko. Pojat tulee Jeesuksen luokse, että Herra, nyt me ollaan jo päästy käsiksi tähän. Ollaan ajettu ulos riivaajia. Ollaan jo parannettu sairaita. Ollaan toimittu kaikenlaisissa asioissa. Neuvo meille, mitä meidän pitää tehdä, että me voitaisiin tehdä vielä enemmän näitä tekoja. Näytä meille, mitä meidän pitäisi tehdä. Jeesus sanoi, että kuulkaa, stop. Mun täytyy kertoa ensin, mikä on se teko. Mikä on Jumalan teko?
Ei se ollutkaan ne, mitä kätten kautta voi tapahtua tai mitä meidän ympärillä, vaan se olikin se, että me uskomme häneen, jonka Jumala lähetti. Amen. Ja uskon kautta häneen avautuu koko Jumalan kirkkaus. Amen. Uskon kautta häneen tulee koko voitelu. Hänen kauttansa tulee armolahjat. Hänen kauttansa me pääsemme ylös sieltä, missä me olimme, hänen valtakuntaansa. Amen. Ja kun sinä uskot häneen, se tarkoittaa kolossalaiskirjeessä sanotaan sitä hyvin, niin kuin olette vastaan ottaneet Herran, niin vaeltakaa hänessä, kolossalais 2:6. Niin kuin siis olette vastaan ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä. Samalla tavalla kuin otin vastaan, Herra minulla ei ole mitään. Ja me pelkästään nämä synnit sinulle tuotona. Pelkästään se vanha ihminen sinulle tuotona. Ei ole mitään hyvää tuotavaa. Niin kuin tulit hänen luoksensa, niin jatka. Halleluja! Ensimmäinen päivä, kun olet uskossa, niin sinä sanoit, että kiitos Herra, minä en edelleenkään ole mitään, ole sinä kaikki. Amen! Minun tulee vähetä hänen kasvaa. Amen! Se ei sano, että minun tulee hävetä. Siellä sanotaan, että jotka Herraa katsovat, eivät häpeästä punastu, vaan he säteilevät iloa. Halleluja! Jotka Herraa katsovat, ei tarvitse hävetä, tulee vähetä. Amen. Halleluja! Minun osuuteni minun elämässäni vähenee sillä tavalla, että minä sanon, kiitos Herra, että minä en ole mitään, mutta on ristiinnaulittu sinun kanssasi. Minä kuolin sinun kanssasi ja sinne meni vanha raato pääsimmä siitä ja hyppään kerran päälle. Ei tarvitse katsella sitä enää, nyt elää uusi luomus. Halleluja! Ja uuden luomuksen suonissa virtaa taivaallinen voima, taivaallinen pyhyys, taivaallinen kirkkaus, hänen itsensä pyhyys. Halleluja! Ensimmäinen korintolaiskirje, 1. luku ja jae 30 sanoo näin. Hänestä on teidän olemisenne Kristuksessa Jeesuksessa. Hänet Jumala on antanut meille viisaudeksi, vanhurskaudeksi, pyhitykseksi ja lunastukseksi. Amen. Siis Jeesuksen. Hän on se teko, joka meidän tulee omistaa. Hän itse on se. Kun me omistamme hänet, niin alkaa tapahtua ihmeitä sinun elämässäni. Halleluja! Kun sinä olet hänessä ja hän on sinussa. Oi kerta kaikkiaan, mä olin joskus kuulin, kun oltiin talvipäivillä, helluntaiherätyksen veljespäivillä, niin siellä oli semmoinen keskustelu siitä, että kun Pyhän Hengen voima tulee, niin onko se niinku päällä vai onko se sisällä? Vai missä se niinku on? Niin eräs semmoinen vanhempi nais evankelista nousi sieltä. Ja sanoi, että kuulkaa, saako minä sanoa jotakin? No kyllä, kai. Hän meni, että minä en nyt ymmärrä tätä meidän keskustelua, että kun minun mielestä että se on niin, että kun Jeesus oikein tulee ja kastaa meidät Pyhällä Hengellä, niin se on sisällä ja päällä. Se on oikealla ja vasemmalla, se on edessä ja takana, se on joka puolella. Halleluja! Halleluja! Se on Jumalan voima, kun hän alkaa virrata sillä tavalla, että sinä kävelet ilmassa. Amen! Halleluja, mä olen yrittänyt saada aikaiseksi sitä, että me lähettäisiin Hervannassa siihen, että meillä olisi sauva kävely Suolijärven päällä. Halleluja! Amen! Sitten kun ihmiset latautuu vuoden koitokseen ja menevät sulkavasoutuihin. Siellä on monta ihmistä soutamassa, niin Hervannan katukappelin väki tulee kävellen siinä vieressä sauvojen kanssa. Halleluja! Halleluja, Herra täyttää, kun hän on päällä ja sisällä. Hän on joka puolella, kun hänen virtaansa tulee sinun elämääsi ja sinä uppoudut siihen, niin ihmeitä alkaa tapahtua sinun kauttasi. Halleluja! Ja kaikessa on kyse sitä, että Jeesus aamulla, Jeesus keskipäivällä, Jeesus illalla, isän hali aamusta. Halleluja, kiitos Herralle. Taivaallinen Pyhä Hengen voitelu on meitä varten. Voitko sanoa amen? On olemassa elämä, joka eletään avoimen taivaan alla. Ja Jeesuksen Jumala antoi meille viisaudeksi. Hän on sinun viisaudesi. Jeesus on sinun viisaudesi. Mitäs nyt tehdään sillä, entäs pää? Mutta kun minulla olisi niin kuin tätä omaa viisautta, ja minä olen aika älykäs kaveri, ja minulla on, kato, minä mietiskelen näitä asioita aika paljon, ja miten tehtäisiin sille? No tehtäisikö niin, että otettaisiin se kokonansa pois, tehtäisiin se ryttyyn, laitetaan roskapönttö ja polkastaisiin päälle, ja sanoo, että kiitos Herra, että sinä olet minun viisauteni. Amen! Jeesus on sinun viisautesi. Ei tarvitse sellaista omaa viisautta. Se ei tarkoita, että meidän pitäisi toimia typerästi täällä maailmassa. Ei ollenkaan. Jeesuksen viisaus on paljon suurempi viisaus kuin mitä tässä maailmassa on. Halleluja!
Se voi joskus johtaa sinut tilanteisiin, että sinä et tiedä. Välttä se näyttää niin kuin, että tämä sanoisi nyt, että tässä ei ole kyllä nyt mitään järkeä tässä hommassa. Mutta kun mennään viikko tai kaksi eteenpäin, niin sä huomaat, että just näin piti tapahtua. Kiitos Herra, että sain noudattaa sitä, mitä sinä sanoit. Amen! Hänen viisautensa tuo todellisen hedelmä, hänen viisautensa mukaan vaeltaminen tuo sen vapauden, mikä meidän elämässä, mikä Jumala meille haluaa. Halleluja. Sinä et tarvitse sillä tavalla omaa viisautta. Halleluja. Voitko sanoa halleluja? Hänet Jumala on tuonut meille vanhurskaudeksi. Jeesus on sinun vanhurskaudesi. Amen. Hän itse, ei niin, että hänellä on, tai jossakin tuolla, hän itse, Jeesus Kristus, on sinun vanhurskautesi. Toisin sanoen, sinulla on täydellisyys sinun kanssasi. Halleluja. Hän on täydellinen, sinun ei tarvi olla. Amen. Sä saat olla sä. Amen. Ja kun sä omaksut ja hyväksyt sen asian, niin se muutos sinun kohdallasi voi alkaa niin, että Jumala tekee sen muutoksen. Eikä niin, että sinä yrität sen nyt närkävyötä kirjeenpäälle. Ja se hengellinen kultapyörä lähtee käyntiin. Ja sitten yritämme kaikkemme, että minä muuttuisin. Jos et usko tätä asiaa, niin ota itseäsi tukasta kiinni ja yritä nostaa ilman. Pysyvää muutosta ei saa aikaisemmin. Vaikka voisit hypätä, niin alastuu takaisin. Tiedätkö, jos sinä katselet juomalasia ja siellä juomalasissa on likaa sisäpuolella, niin nyt tämä juomalasi ajattelee, että hyvänen aika, jos tämä pullo tässä, niin täällä on likaa sisäpuolella. Niin sä ajattelet, että nyt minä puhdistan se, aloitetaan tosta ja ulkokuori oikein puhtaaksi ja opetetaan sille pepsodentti hymy, opetetaan seurakuntanaapari, opetetaan sille pullolle kaikki käyttäytymistavat, ai niin vaatteetkin pitäisi vaihtua, laitapas ehjät housut, otapas korvakoru pois, hohtimien kanssa sieltä tuolta se. Ja äkkiä irti se ja ulkokuori, niin kerta kaikkiaan kiillotetaan se oikein, tiedätkö mitä tapahtuu? Se lika, mikä on sisällä, niin näkyy entistä kirkkaammin. Mutta kun Herra tulee, niin hän aloittaa sen työn sisältäpäin. Ja kun se sisältäpäin alkaa tapahtua, niin ensin puhdistetaan se sisältö. Ja sen jälkeen, kun se mitä on sisällä alkaa tulla ulos, niin sinun elämäsi pyhittyy. Halleluja! Se ei tapahdu omien ponnistusten kautta. Tämä, mitä me tänään tässä nyt tehdään, on Kristus perustuksen luomista meidän uskon elämäämme. Halleluja! Meidän jalkojemme asentamista kalliolle. Halleluja! Jeesuksen varaan, ei omien ponnistusten varaan. Mitäs me tehdään nyt sille omaa vanhurskaalle? Voi Herra, kun minä olen oppinut yhtä sun toista ja se olisi niin kiva pitää sitä omaa vanhurskautta. Olisihan se niin mukava yrittää ainakin näyttää kaverille, että mä olisin parempi kuin on. No eikö oteta se omaa vanhurskaus, repäästään se irti, tehdään sitä toinen pallo ja laitetaan sinne omaa viisauden päälle ja taas polkaistaan. Pääsemmäs siitä, Jeesus on minun vanhurskauteni, halleluja! Hän on minun täydellisyyteni, hän on täydellinen ja hän asuu sinussa, amen! Jeesus itse vanhurskaus asuu sinussa, voitko sanoa amen? Amen. Halleluja! Hän on tullut, pyhitykseksi. Kyllä meidän nyt vähän täytyy. Mitäs meidän täytyy? Meidän täytyy hyväksyä se, että joka aamu kun minä nousen ylös, niin voin sanoa, että Herra, tähänkään päivään en pysty ilman sinua. Myönnän heti suoraan, tarvitsen sinun apusi, tarvitsen armosi tälle päivälle ja astun siihen. Halleluja! Ja silloin kun osaan ottaa armosta vastaan, niin tiedätkö se pyhitys, mitä tapahtuu, erottautuminen siis, Jumalan valtakunta, erottautuminen tästä maailmasta, se tapahtuu ilman sinun ponnisteluja hänen armonsa vaikutuksesta. Halleluja! Jeesus on sinun pyhityksesi. Hänet Jumala lähetti pyhitykseksi. Amen! Hän itse on sinun pyhityksesi. Ja kun hän asuu sinussa, niin sinä olet pyhä ja sinusta tulee pyhä. Halleluja! Se on mahtava tämä asia, kun Jumala näytti minulle ilmestyksen siitä, että kun ollaan niin kuin tämä vieteriukko siellä laatikossa.
Te muistatte joku niistä smurfeista, mä en tiedä kuinka moni on kattonut smurfeja, uskovat kato telkkaria. mutta minä olen kattonut, niin smurfeissa oli yksi semmoinen kaveri, joka toi sen laatikon, ja sitten kun se avattiin se laatikon, niin se joko räjähti, tai sitten sieltä tuli semmoinen vieheriukko sieltä laatikosta. Nyt kun sinä tulit uskoon, niin voi olla, että sun elämässä, niin kuin onkin meidän kaikkien elämässä, olosuhteet oli painanut sinut laatikkoon. Siellä sinä oot tässä boksissa, sä oot tämmönen, ja sulle kuuluu tätä, ja siellähän oot ja nyörit päälle. Ja nyt kun Jeesus tuli ja pelasti sinut, sinä otit hänet vastaan, niin hän avasi sen laatikon. Ja sinä toi! Sieltä niin, halleluja! Sieltä laatikon on vapaa! Minä pääsen täältä, joka suuntaan heilua, halleluja! Niin ystävä, sillä hetkellä oikeesti sinun pääsi meni taivaallesi. Henki on siellä, amen! Uusi luomus valtaistuimella Kristuksen kanssa, siellä se on! Loppulaatikko on täällä maailmassa. Nyt Jumala ei tee sitä, että hän tunkisi me takaisin sinne laatikkoon. Ei, vaan hän alkaa hilaamaan sitä loppulaatikkoakin sinne ylös. Halleluja! Tätä kutsutaan pyhitykseksi. Pyhitys. Jumala nostaa sen loppulokeronkin, mikä sinusta jäi vielä, niin pikkuhiljaa nostaa sitä taivaallisiin sinne, missä sinä jo olet. Sinusta tulee sitä, mitä sinä jo olet. Amen. Sinä olet täysin pyhä ja sinusta tulee pyhä. Amen. Sinä olet täysin vanhurskas ja sinusta tulee vanhurskas. Amen. Sinä olet täysin vapaa ja sinusta tulee vapaa. Halleluja. Ihmeellistä Jumala armoa. Jeesuksen hän lähetti meille lunastukseksi. Lunastus tarkoittaa sitä, että joku menee kolarissa, esimerkiksi auto menee niin murskaksi, ettei sitä voida enää korjata. Se täytyy heittää romuttamolle ja tilalle ostetaan uusi. Halleluja. Kun sinä tulit uskoon, niin sinun vanha ihmisesi oli niin pilalla. Jeesus ei tullut korjaamaan vanhaa ihmistä. Hän tuli antamaan uuden elämän. Halleluja. Kokonaan uuden elämän. Hän tullut tekemään tilkkutäkkiä sinun elämästäsi. Eihän sitä vanuttamattomasta kankaasta, sitä paikkaa laiteta siihen vanhaan viittaan. Niin kuin Jeesus sanoi. Muuten se repäisee sitä vierestä, tuli reikä. Juuri tästä syystä, kun me ollaan lähdetty mukaan semmoiseen oraavan pyörään, tai hamsterin pyörään, jossa me ajatellaan, että me eheydytään yksi kohta kerrallaan tässä maailman aikana, niin tiedätkö, ystävä, se johtaa meidät siihen, että me käymme eheytymiskurssilta toiselle 25 vuotta, kunnes huomaamme, että taas tarvitsee aloittaa alusta. Mulla ei ole mitään vastaa semmoisia eheytymiskursseja, missä ihmiset pääsee eteenpäin, muista ja ota se vastaan sillä tavalla. Mutta halleluja kuule Jeesus, hän ei tullut korjaamaan sinun elämästäsi tuota kohtaa, että se toinen repesi. Ja sitten tuo kohta ja taas repesi. Ja tuo kohta ja taas repesi. Ei! Hän tuli antamaan kokonaan uuden viitan. Halleluja! Kokonaan uuden elämän, uuden luomuksen. Hän lunasti sinun vanha elämäsi ristillä. Hän lunasti sinut. Amen! Lunasti sinut kokonaan, että sinä saat, sinusta tulee uusi luomus. Amen! Ei vanha, ei enää sitä vanhaa, vaan uutta elämää. Ja nyt meidän prosessimme täällä maailmassa on se, että me opimme pois vanhasta uuteen elämään. Halleluja! Mä kerran näin, kun Hermannassa ajoi joku semmoinen vanhalla Moskovitsillä. Vanha Moskovits oli hernekeittopurkin värinen. Ja se veti sille Hermannan valtaväylä. Ja hirveä musta pilvi oli sillä perässä, että kaikki haistoi, missä se Moskovits-kaveri meni. Että voi Jeesus rakas, että auton, että tämä kaveri, että en mä tiedä, oliko se joku aatteellinen juttu, että miksi hän ajeli semmoilla autolla. Mutta Herra näytti mulle ilmestyksen siinä. Että kun ennen kuin minä tulin uskoon, niin minun elämäni oli niin kuin se Moskovits. Minä ajan hirveet ääntä, ja musta pilvi tuli perässä ja kaikki näki, että siellä se taas menee. Minä hiippailin siellä Hervannassakin, niin nahkahousut jalassa ja tukka puoleen selkää ja semmoinen mokkasiinit jalassa eikä ollut mitään päämäärää. Siellä sitä hiihettiin ja mentiin kaiken maailman ihmekuvioissa ja välillä laitettiin metrohousut jalkaan niin paksu kettinkin, että hyvä, että housut pysyy ylhäällä. Sitten jos joku olisi kysynyt, että mihinkä sä oot menossa, olisin varmasti vastannut, että en tiedä yhtään. Ja siellä meni mulle, ja oli niin kuin se Moskovits, että kerta kaikkiaan, sitten kun tuli uskoon,
ja Herra sai pelastaa, niin Moskovitsistä kuulet, ensimmäisenä otettiin moottori, se kakstahtisen semmoinen pötkötin, niin otettiin kokonansa pois sieltä peltien alta ja laitettiin Ferrarin V12. Halleluja! Sitten pistettiin Ferrari V12 tilalle. Ja nyt kun se kaveri vetää siellä hermana valtaväylällä, hei, se on saman näköinen kuin ennenkin. Sieltä se taas tulee se Moskovitsistä. Toisenlainen ääni kellossa. 480 hevosvoimaa. Meillä on siellä kaikkien ohitte. Halleluja! Koko moottori on vaihtunut. Amen! Ja katso, että hei, se näyttää ihan samalta. Ja nyt vauhdissa siellä, kun päästään Kekkosen tielle liikennevaloihin, niin vauhtia on jo sen verran, että yhtäkkiä alkaa näkyä. Moskovitsin notasta alkaa tulla Ferrarin siivet esille. Halleluja! Hernekeittopurkin väri alkaa muuttua ja se tulee punaiseksi. Halleluja! Ferrarin punaiseksi. Amen! Sitä on pyhitys. Amen! Halleluja! Moottori vaihtuu ensin, sisin vaihtuu ensin ja lopuksi vaihtuu kaikki muu. Halleluja! Ja kun sulla on Ferrari, joo, saa taputtaa Jeesuksen. Ja kun sulla on Ferrarin moottori sun sisimmässä, niin se ei kuule haittaa sitä Moskovitsia, vaikka olisi pieni lontto tuolla ja pieni lontto tuolla. Ja olisi monenlaisia juttuja siinä matkan varrella. Nyt mulla on uusi moottori, halleluja. Ja tämän moottorin kanssa kun mennään, niin tämä on jotakin muuta. Amen. Silloin Jeesus moottori sinun sisälläsi. Oh halleluja, silloin Jeesuksen voima, ylösnousemus, elämä sinun sisälläsi, halleluja. Pidettiin Hervannassa, ei tää oli Tampereella, semmoista rukouskokousta Salemin alakerrassa. Se oli tämmöinen, jossa uskolliset rukoilijat kokoontuu paikalle. Ja sinne tuli eräs tämmöinen vanhempi rouha ja hän istui siihen, olisi voinut melkein arvata, että tämä on se paikka, jossa hän on aina istunut. Ja hän niin olisi voinut mustalla tussilla lukea hänen nimensä siinä paikalla, koska hän niin tottuneesti meni siihen ja istui alas. Hän tuli tällä tavalla ja nojasi kainalosauvaan tällä tavalla ja käveli sinne sisälle ja oli hyvin sillä tavalla elämäolosuhteiden lyömän oloinen. Ja hän istuu siellä. No me alettiin julistaa Jeesusta. Kun Jeesus on läsnä, niin ihmeitä tapahtuu. Kun Jeesus on läsnä, niin Jumalan voima koskettaa. On kyse hänen elämästänsä meissä. Hänen voimastansa meissä. Hänen kirkkaudestansa meissä. Ja kun mä julistin siellä, niin yhtäkkiä tämä mummo siellä. Hän pomppaa pystyy, alkaa uusin kieli kiitellä Herraa. Oorabas sentala kernente. Olen ollut 40 vuotta uskossa. Mutta nyt minä käsitän ei minun voimassani, vaan hänen. Halleluja! Ja tiedät, kuule, minkä ilmestyksen hän otti, kun hän lähti sieltä kokouksesta ulos. Niin hän käveli selkä suorassa ja kainalosauva oli tässä sivussa tällä tavalla eikä ottanut maahan ollenkaan. Halleluja! En tiedä montako seurakuntaa hän on perustanut, mutta halleluja! Semmoisessa virrassa lähti. Mummut on ihania, ne on pehmosia, niitä on kiva halata. Ja ne ymmärtää Jumalan rakkaudesta väkeviä asioita. Halleluja! Amen! Halleluja, se on mahtavaa, kun sinä saat ja minä saan kiinni. Jeesus on sinun vanhurskautesi, pyhityksesi, lunastuksesi, viisautesi. Hän on meidän kaikkemme. Hänessä me elämme, olemme ja liikumme. Halleluja! On kyse siitä, että Jeesus pääsee suureksi meille. Hänen täytetty työnsä alkaa elää meissä. Oh halleluja, kun sinä ja minä pääsemme häneen ja hän meihin, niin silloin Hämeenlinna kääntyy. Halleluja! Amen, yksi halleluja! Kiitos Jumalalle. Se on aivan mahtava asia, mitä Jumalalla on suunniteltu tällekin porukalle. Mikä hänen ihmeellinen tarkoituksensa on meitä kohtaan. Mitä meidän pitää tekemään, että me Jumalan tekoja tekisimme? Jeesus sanoi, että Jumalan teko on se, että te uskotte häneen. Laitatte toivonne häneen, otatte hänet kaikeksenne, annatte hänen hallita, annatte täytytte hänestä, elätte ja olette ja liikutte hänessä. Amen! Se on Kristus todellisuus, mikä Paavalin kirjeissä vasta meille avataan. Kristus todellisuus, mistä tuli ilmestys, sen ristin jälkeinen aika, jossa sinä kun synnyit uudesti ylhäältä, niin synnyit siihen todellisuuteen, jossa on virta auki 24/7. Amen! Ei tarvi mennä Jumalan luokse ja kysyä, että haluaisitko sinä koskettaa. Hän sanoi, vihdoin minä tulin, totta kai minä haluan ja sinun kauttasi tuhansia muita. Halleluja! Haluatko sinä taas? Kyllä, 24/7 minä haluan. Amen! Hän ei ole flekmaattinen tai haluton toimimaan tai jotenkin, että hänet pitäisi niin kuin taivutella tulemaan alas taivaasta. Hän tuli omasta tahdostansa alas taivaasta kerran. Ja hän meni takaisin taivaaseen, nyt hän hallitsee. Halleluja! Jeesus hallitsee. Amen!
Hämeenlinnassa on hallitseva henkivalta. Arvatkaa mikä se on. Pyhä henki. Halleluja! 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 Jeesus on voittanut pimeyden. Hän on voittanut kaikki vihollisen vallat ja voimat. Ei ole olemassa mitään esteitä enää sille, etteikö ihmiset voi uskoa. Halleluja! Ettei ihmiset voi vapautua. Se on vihollisen jippo, että hän saa meidän uskoelämästä jotenkin niin hirvittävän monimutkaista. Taikka sitten käy niin, että tulee tosiaan se pää kasvaa niin suureksi, että ei pääse siitä ovesta enää läpi. Herra varjelkoon, että meidän sydän saisi kasvaa, meidän sydän saisi laajentua. Astia saisi olla semmoinen, johon mahtuu aina vaan lisää. Halleluja! Ja vaikkei pää aina pysyiskään mukana, niin kyllä se sieltä perästä sitten tulee. Halleluja! Ja silloin sulle tulee vaiheita, jossa sä saat istua alas ja kerätä taas ne ajatuksetkin mukaan. Ja ai niin joo, kiitos Herralle, tässä mennään. Mutta Jumalan valtakunta on aina mennyt eteenpäin sydämeltä sydämelle. Jumalan valtakunta edelleen menee eteenpäin sydämeltä sydämelle. Jeesus on sinun vanhurskautesi, hän on sinun voimasi, hän on sinun kirkkautesi. Hän ei ole strategia, hän on persona. Halleluja! Hän ei ole mikään konsti eikä keino. Hän on elävä Jumalan persona. Amen. Ja hän on voimallinen tekemään aina uudella, aina ihmeellisemmällä tavalla asioita sinun ja minun elämässä. Halleluja. Pidettiin kokousta yksi kerta Hervannassa ja sinne tuli tämmöinen Aulis-niminen mies. Me julistettiin evankeliumia Jeesuksesta. Me julistettiin, että Jeesus on täällä. Ja ennen kokousta jo Jukka toi Auliksen, koska Aulis oli pyörätuolissa. Hän istui pyörätuolissa ja Jukka toi hänet sinne. Ja hän toi että Auliksella on asiaa. Ennen kuin kokousta oli aloitettu, niin Aulis tuli juttelemaan minulle. Ja sanoi, että Kari, että kuule, että nyt on semmoinen tilanne, että nyt pitäisi antaa elämänsä Jeesukselle. Mä sanoin, ai jaa. Hän sanoi, että joo, että lääkärit on sanonut, että nyt ei välttämättä, nyt on tosi niin kuin kyseessä ja hän ei haluaisi pelleillä näiden asioiden kanssa. Mä sanoin, että kuule Aulis, että ihan varmasti rukoillaan sinun puolestasi, että ihan varmaan tämä asia on tärkein kaikista asioista, mutta jos maltat jäädä tänne hetkeksi aikaa meidän kanssa, niin sitten koko, ei tiedä mitä Herra tekee tässä kokouksessa, että kun jäät vaan tänne istumaan meidän kanssa, niin sitten lopuksi rukoillaan. No Aulis sanoi, että kyllähän voi jäädä, ja hän meni sinne takariviin. Me aloitettiin kokous, mä unohdin koko Auliksen ja unohdin innostua Jeesuksesta. Ja julistin, että kun hän on läsnä, niin hän on sekä edessä että takana. Hän on oikealla ja vasemmalla. Eli ei tarvitse aina seurakunnassa mennä eteen. Mennään joskus taakse, halleluja. Tai mennään vaikka markkipaikalle, Herra on sielläkin. Halleluja, kiitos Jumalalle. Ja mä julistin siellä Jeesusta niin kuin viimeistä päivää, niin kuin mä aina julistan niin kuin viimeistä päivää. Mistä tiedät, onko viimeinen päivä? Halleluja. Ja jos viimeinen päivä on, niin lähde vähän Herrani luokse. Halleluja, kiitos Jumalalle. Ihan mahtavaa. Mutta siellä julistin, niin Aulis tulee. Jukka tuo Aulikseen sitten lopussa, kun pyysin ihmisiä, jotka haluavat heidän puolestaan rukoilla. No rivi ihmisiä tulee siihen ja Aulis tuli. Mä sanoin, että nyt kuule, että nyt me rukoillaan Auliksen puolesta ensimmäisenä. Ja menin siihen, että nyt rukoillaan, että Jeesuksen nimessä. Ja alettiin rukoilemaan. Niin mä sanoin, että rukoile mun perässä. Ja Aulis alkoi rukoilla mun perässä. Rakas Jeesus. Aulis sanoi, rakas Jeesus. Tulee sinun luoksesi. Tulee sinun luoksesi. Tällaisena kuin olen. Ja hän istuu siinä ja katsoo minua. Tällaisena kuin olen. Kiitos, että kelpaan. Kiitos, että kelpaan. Ja otan vastaan sinut nyt Herrana, pelastajana ja parantajana. Otan vastaan uuden elämän sinulta. Kun Aulis sai sanat suusta, otan vastaan uuden elämän sinulta. Niin yhtäkkiä jotakin taivaallista alkoi virrata. Yhtäkkiä jotakin voimallista. Uskon henki tuli siihen hetkeen. Mä kysyin Aulikselta, koska olet viimeksi kävellyt. Siitä on 4-5 vuotta, en tiedä pitkä aika. Mä sanoin, nyt on hyvä aika alkaa kävellä taas. Että Herra on tässä meidän kanssa. Aulis, ootko sitä mieltä? Mä sanoin, olen sitä mieltä. Hän otti minua kädestä kiinni ja nousi ylös pyörätuolista tällä tavalla näin. Halleluja! Ensin hänen jalkansa vapisi. Hän kattoi jalkoissa, hän kattoi minua. Kattoi jalkoissa, kattoi minua. Ja yhtäkkiä semmoinen valtava semmoinen tuli. Hän oikasi itsensä ja otti mua olkapäästä kiinni ja alkoi ottaa valtavia askeleita tällä tavalla Jeesuksen nimessä. Halleluja! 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 Jeesus on voimallinen tekemään näitä asioita. Kun hän saa ilmestyä meidän elämässä ja nostaa meidät avoimen taivaan alle. Ja siellä nää kiittelet vaan häntä, palvot häntä, täytyt hänestä, niin alkaa virrata. Halleluja!
alkaa tapahtua ihmeitä sinun elämässä. Noustaanko ylös kaikki tässä huoneessa? Mä pyydän ylistysryhmää tulemaan mun kanssa palvelemaan tässä. Ja Jeesuksen väkevässä nimessä, niin kiitos Herra, että sinä olet läsnä tässä huoneessa. Jeesuksen väkevässä nimessä, kiitos Herra, että annat virtasi tulla jokaisen meidän ylhe ja nosta meidät sille paikalle, jossa taivas on auki. Ihan jokainen tässä huoneessa. Jeesuksen nimessä me ollaan saatu jo kohdata Herra sinua tänään voimakkaasti, mutta me uskomme sinulta lisää. Me uskomme sinulta enemmän. Me uskomme, että sinulla on varattuna jokaista varten tässä salissa aivan uusi voitelu, aivan uusi paikka, aivan uusi kirkkaus Jeesuksen nimessä. Oi kiitos Herra, mitä sinä teet. Oi kiitos Jeesus, että alkaa virrata tässä huoneessa. Jumalan voima ja Jumalan voitelu. Jeesuksen nimessä kiitos Herra, mitä sinä teet. Uudista väkevästi jokainen meistä Jeesuksen nimessä. Vapauta sinun voiteluöljysi. Vapauta sinun voimasi. Jeesus on tässä huoneessa. Oi, hän on voimanne pelastamaan. Hän on voimanne parantamaan. Alleluja, kiitos Herra, mitä teet. Kunnia sinun pyhälle nimellesi. Vapauta voiteluöljysi. Vapauta voiteluöljysi. Koskeva kansasi, Herra. Koskeva kansasi, Isä Jeesuksen nimessä. O, Shakiri, ja tule tänne eteen rukoillaan yhdessä. Jeesuksen nimessä nyt avataan altaria.